Tää on November Caution. Se on yksi maailman vaikeimmista enduro-kilpailuista ja no, siihen on syynsä. Kilpailussa ajetaan noin 16 tuntia päivän aikana ja välillä aika vaikeissakin maastoissa. Sen lisäksi, että se on yksi vaikeimmista kilpailuista, se on varmasti myös yksi hienommista kilpailuista katsojan sekä kuskin silmin. Harvoin pääsee ajamaan satojen ihmisten keskellä suolla ja vielä pimeällä. Mä päätin 3000 tilaajan spesiaaliksi osallistua tähän kilpailuun. Tänä vuonna maaliin pääsi vaan 33 kuskia ja mä en valitettavasti kuulunut siihen joukkoon. Mut tässä on mun November Caution 2021. Yhdessä! Lähtö lähenee, pidot paranee, vai miten se menee? En tiedä, siis tänään torstai, kello on 14.40 ja tänään pitäisi hypätä lauttaa ja sit lähtee Ruotsin puolelle ja tässä miettii, onko kaikki valmista. Ainakin nyt on tarrojen puolesta valmista, on nostokahvaa, satulan päällistä vaihdettu siin läpi, etukahvaa, siinä on päivävalomaski, yövalomaski ja nastarenkaat. Siitä tuli eilen päätös, että niillä saa ajaa, niillä mennään. Ja sitten on en nyt oikeastaan mitään muuta vissiin vaihdettu, mitä nyt tulee ainakaan nopeasti mieleen. Katsotaan, vähän jännittää. On tänä eilen luin uutisen, että tai en uutisen, vaan katsoin videota, missä oli, että siellä porukka laitteleekin niin kuin siirtymille takkiin sun muuta. Ja en mä jotenkin ajatellut sitä yhtään, niin tajusin, että mulla ei ole takkihuoltoa. Voi olla pojalla kylmä. Mutta onneksi yksi ruotsalainen auttoi mua infoamisessa ja se sanoi, että siellä on lähtö ja maali aina vierekkäin, joten sä voit jättää takin pätkän lähtöä ja kun sä tuut maaliin, niin saatat sen mukaan siitä. Joten onneksi helpottaa. Sitten mä kyselin aikataulua sillä, että mitähän siellä menee, niin arvio maaliin tulosta on 01-04 sunnuntai aamuyöllä, joten en ihan osaa sanoa, että monen aikaa sitten. Tuolla ei tosi tarkka arvio, mutta siellä on kuulemma kaksi eri aikataulua aina laadittu, jos se on pahassa kunnossa tai jos se on hyvässä kunnossa. En tiedä yhtään, mitä se on tänä vuonna, kumpi aikataulu. Sen näkee sitten. Ajokama on ihan hitosti mukana. On niin paljon varustetta, että musta tuntuu, että mun koko omaisuus on tällä hetkellä tuolla yhdessä pienessä kassissa. Ja katsotaan, toivottavasti on kaikki mukana. Sitä aina jännittää kaikkein eniten. Mulla on yhteensä akkuja 7 kappaletta tohon hyperiin, joten toivottavasti ne riittää tolle reissulle. Ja niitä ladataan koko ajan. Mä sain aggregaattia lainaa myös. Kiitos kaikille, ketkä on lainannut akkuja, aggregaattia. Ne oikeesti pelastaa tosi paljon tätä matkaa, että mun ei tarvi ajaa kahdella hyperin akulla ja koittaa kitkutella koko yö niillä, että mä ajaisin jollain ihan pienimmällä teholla. Niin voi ajaa sen tää kunnon teholla valoilla ja näkee ajaa koko yöosuuden. Tai toivotaan, että näkee. Se riippuu ihan kauan mun siellä metäs menee. On kyllä jännittänyt. Mä oon kattonut tossa 2 päivää nyt iltaisin noita videoita, niin kyllä alkaa jännä kakkaa puskea siinä kohtaa ja pakko juosta vessaan. Mä jännitän nyt paljon, mut siis ihan törkeen makea lähtee ajamaan sitä, koska joku vaihtelu siihen normaaliin Enduro-kisaan. Erilainen kilpailu, kuitenkin 10 vuotta tahkonut Enduroa, niin nyt saa jonkun erilaisen kilpailun, niin tulee ihan erilainen motivaatio lähteä sinne. Katsotaan miten se menee, tavoite on vaan ajaa maaliin. Moni on miettinyt, että mitkä mun tavoitteet on, niin mun tavoite on vaan ajaa maaliin. Mä lähden ekaa kertaa sinne ja mä tiedän, että on tosi pitkä kisa. Mä oon kattonut videolta, että porukka lähtee heti ekalla pätkällä ja tykittää niin kuin ihan EK-vauhtiin. Mä lähden sinne ajaa sellaista vauhtia, mitä mä ajan esimerkiksi 6 tunnin ajon. Et mä oikeesti jaksaisin ajaa sen koko kilpailun maaliin asti. Mä en halua lähteä Ruotsiin asti kuitenkaan keskeyttää. Nyt mä vähän opin sitä. Jos mä menen joku kerta sinne uudelleen, mä oon vähän viisaampi ja osaan
miettiä sitten eri asioita. Mut nyt aletaan katsoa, että saadaan kaikki kamat tonne autoon, koska parin tunnin pitää lähteä satamaan. Ja sitten otetaankin nuoka kohti Ruotsi, hei ja Sverige! Perjantai päivä, reittien kävelyä tänään tiedossa ja muutamalla pätkällä ollaan käyty tossa ja juttelinkin ruotsalaisten kanssa, kyselin vähän, että missä voisi olla pehmeitä, missä kannattaisi käydä ja nyt on aika lailla niin kuin pehmeämmillä paikalla käyty, että kolmospätkä on kuulemma niin kuin varmasti pehmeen, mikä tulee räjähtää, samoin tää ykkönen, mitä te näette vähän tuolla. Niin tää on varmasti sellainen kans, mikä tulee kulmaa, mihin tulee sitä, että joutuu oikeesti miettimään, mihin linjalle lähtee. Ja muuten niinku siis tällaista hyvän olosta polkua. Et sit aina niinku muutamia pehmeitä haastavia paikkoja siellä täällä. Ja ei oo nyt vielä niinku ollut mitään mahdottomuuksia, mutta tääkin pätkä just laskin, että jos 150 kuskia ajaa sen, niin se on 750 kertaa vetää tämän pätkän, niin tämä ykköspätkä saattaa muuttua. Eli tämä on se, mitä me tullaan ajamaan useampi kerta. Me ajetaan päiväosuudella tämä 2 kertaa ja yöosuudella me ajetaan tämä 3 kertaa, joten varmasti tulee erilaisia linjoja. Katsotaan, käydäänkö enää missään muualla vai onko tämä ykköspätkä pelkästään se, mitä katsotaan nyt enää. Perjantai-ilta, tänään kävelty pätkiä, katsastettu ohjelman kerran. Mä en tiennyt, että täällä pitää olla oma transporteri, sellainen oranssi, mitä käytetään Suomen CC-kisoissa. En tiennyt, että se pitää olla. Menin ilmoittautumaan, mulle sanottiin, että sulla näkyy täällä merkattu, että sulla ei ole. Mä kysyin, että joo, onks teillä niinku vuokrata? Ne kyseli, sanoi, että sori, meillä ei ole vuokrata sulle transporteri, ei vaan löydy ajanottolaitetta. Mä olin silleen, että mä menisin, että pitää mua ajaa ilman ajanottoa vai mitähän. Ja sitten vaan sanoin, että sori, ei löydy. Ja no sit onneksi Kuljun Pekka oli mukana. Iso kiitos Pekalle. Se meni kysyä, täällä on ruotsalaisten ajanotolla sellainen iso linja-auto, missä niiden ajanotto toimii. Niin se meni sieltä kysyä. Ne ymmärsi heti yskän, että Suomessahan ei ole Endurossa, ei omisteta sitä, kun täällä kaikki Enduros omistaa sen. Niin sieltä saatiin onneksi lainaa, joten huomenna saadaan pätkäaikoja, mutta aiheutti vähän lisää turhia sydämen tykytyksiä, mutta ei se mitään. Toivottavasti siinä olisi suurimmat ongelmat tälle reissulle, mutta huomenna on itse pääpäivä vasta, mutta katsotaan sitten. Nyt suihkuu ja sen jälkeen nukkumaan ja huomenna kilpailupäivä, pitkä päivä. Mulla on ihan tolkuttoman huono yö takana, siis mä en tiedä kuuletteko te nytkin paljon tossa menee autoja. Mä nukuin 9-12, mä nukahin tosi aikaisin mikä oli hyvä. Ja mä nukuin 12 ihan sikeesti, sen jälkeen hirveen mölinä alkaa tossa. Heräsin, nukahin uudelleen, heräsin taas mölinää. Sen jälkeen mä heräsin koko ajan, niin kuin ihan tasaiseen tahtiin, niin kuin johonkin. Ja sit mä huomasin, että oli niinku, sit niinku puski se jännitys niinku ilmaa, että kroppa oli aina kun mä heräsin niin jotenkin tärisi ja hikoilin paljon ja siis ei niinku yhtään uni tullut. Ja viiden aikaa mä menisin, että mä varmaan oksenan ihan kohta, oli niin huono olo. Mun oli pakko yöllä käydä 2 kertaa vessassa, maha oli ihan sekaisin niinku jännityksestä. Siis ihan puhtaasti kyllä mä tunnen tän olotilan, tää on ollut ennenkin ja siis mä tiedän sen, mä en pysty nyt aamulla syömään yhtään mitään, jos mä syön jotain. Niin mä oksenan ihan saman tien, mun pakko päästä starttiin. Mä starttaan ja mä alan sit
syömään. Se on nyt, ei ole paras tapa, mutta oikeasti tämä olo. Mut lähdetään tänään voittaa itsensä tuonne reitille. Se on päätavoite. Nyt mä menen taas vessaan ja sit lähdetään pikkuhiljaa varikkoa kohti. Siinä on oikea laita, sitten sieltä käännät keskelle, kun tulee vähän päästä patilta siitä. Oikealle, vähän oikeata laitaa ja sitten käännät keskelle. Hey, this is Jenna. Meet English, that. English. Yeah. To the left of that guy. To the left. To the left. Yeah. Middle. Yeah, right. Straight, straight. Straight, left and straight. Yeah. Red smoke. Right, straight through. Now right and then middle. Yeah. Yeah.
Jesse! Jesse! Päivä osuus takana ja siinä tuli joku 6 tuntia. Mitähän siinä olisi tullut? 6 tuntia vartti tuli ajoa ja kilometrejä joku 140, mistä siis tosi vähän ajettiin vaan siirtymään. Pätkäaikaa tuli joku 2. Mulle tuli joku 2 tuntia. Mitä 3 tuntia jotain. Eli ihan hyvin on ajettu nyt. Että just niinku tavallaan normaalin SM-jälkeen tuli sit nyt maaliin. Mut sit se lähet ajaa vielä niinku, kun nyt ajettiin kierros, niin nyt ajetaankin niinku 2 kierrosta. Ajetaan niinku 4 pätkää enemmän, joten mielenkiintoista. Päivällä oli vähän ohjelmaa ykkösellä ja jumii kerran silleen aika kunnolla. Mua piti köydeli hinata. Ja sitten mä jäin tokan kerran jumii siinä samalla ykkösellä eri kohdassa. Oli vähän huono linjavalinta. Niin jäin sitten siihen kiinni. Onneksi autettiin, joten ei mennyt niinku ihan älyttömästi voimia. Nyt on tullut aika silleen niinku ajellen nauttinut oikeesti tosta, ottanut silleen kaiken tavallaan irti. Ja sit varmistelee sitä, että varmasti pääsee maaliin, koska se on se tavoite tässä. Vähän syöty ja tässä on mun eväspöytä kilpailun aikana, mistä mä syön kaikkea. Ja joo. Onneksi aamuolo on selätetty ja tavallaan nyt on niin kuin uusi into tässä ajaa. Pitää vähän kyllä koittaa saada itsensä heräteltyä niin kuin tohon iltaosuudelle. Et vähän kun tässä kävi suihkussa ja tässä lämpöisessä autossa, niin meinaa alkaa pikkusen väsyttämään. Mutta se on sellaista. Tässä on joku tunti jotain lähtöön, joten ei mitään. Odotellaan innolla, että päästään yöosuudelle. Siellä pitää olla tarkkana. Okay, me tequila no me lampen, ¿no?
straight in the middle over to the lights, and then you go on the side all the way up. Vasemmalle! Tästä suoraan! Koossani ohi. P-käyrä iso. Joo. Tekninen viko. Jutellaan myöhemmin lisää. Se olisi koossani takana ja joo. Se päättyi mun osalta nytte pimeän kolmannelle pätkälle, eli se on se, mistä jos olette kattonut YouTubesta multa videon, on koko reittivideo, niin sen pätkän lähtöön, että moottorivalo syttyi tai se vikavalo ja pyörä ei enää oikein käynyt, se pysyi just käynnissä. Ja totesin, että parempi jättää tämä leikki tähän kesken nytte, kuin se, että se hajoaa sinne kolmoselle ainakin keskelle märkää paikkaa, ja sitten se raahaaminen sieltä metästä, niin se olisi ollut työläs homma. Et siinä mielessä niin kuin hyvä, että sen totesi tuossa kohtaa, eikä sitten siinä kohtaa, kun se hajoaa niin kuin jonnekin ihan kauemmaiseen mutkaan, kun ne pätkät on kuitenkin tosi pitkiä, välillä käydään tosi kaukanakin niin kuin yleisöstä, niin näin tällä kertaa. Ärsyttää ihan tolkuttomasti, varsinkin nyt kun pääsi Suomeen ja katsonut noita kaikkia videoita, mitä siellä on ollut niin kuin illalla, yöllä. Sitten se, että sieltä ei oikeasti tullut kuin 33 kuskia maaliin, ja mulla oli tosi hyvä fiilis siinä kohtaa, kun mä keskeytin, että niin kuin kaikki näytti hyvältä, että voisi olla mahdollisuudet ajaa niin kuin maaliin. Totta kai se kaikki on jossittelu, mutta siis niin kuin mä uskon, että olisi ollut niin kuin kuitenkin ihan kohtuulliset saumat siihen. Nyt se jäi kesken, joten sinne on ainakin jossain kohtaa pakko mennä uudelleen ajamaan se maaliin, mutta mun onnistumisprosentti näissä pitkissä kilpailuissa, kuten Päitsillä nyt tässä, niin se ei ole ihan hirveän hyvä, mutta toivotaan, että se jossain kohtaa kääntyy. Koossonista muuten ihan mieletön kilpailu, siis ei missään pääse kokea tollaista. Suomen niin kun katsojamäärät on niin kun tosi pieniä noihin verrattuna, että jos tuntuu, että meillä on vaikka Päitsillä paljon katsojia tai Käärmekustalla, niin ei sitä määrää ole samaa mitä tuolla, siis se on ihan tolkuton. Ja sitä ihmismassaa niin kuin saattaa olla yhdelläkin pätkällä vaikka niin kuin 3-4 märkää paikkaa, ja ne on ihan täynnä ne reitin sivut sitä ihmistä, niin siis se on vaan mieletön fiilis, mikä siellä on. Mä oikeasti suosittelen, että jos on yhtään intoa lähteä ajamaan, haastaa itteensä koossa, niin lähde. Se on sellainen kilpailu, mihin oikeasti mä suosittelen, että jos keräät kokemusta Enrosta, niin koossa on yksi niistä. Mä ainakin tuun sinne lähtee, ja se, niin kun, että meinkö ajamaan vai katsomaan, niin se riippuu ihan vuodesta, mutta niin kun katsojanakin se on ihan mieletön kokemus. Siellä on sellainen hurmos, että siellä on kun musiikki soi, sit ihmiset niin kun hurraa, torvet soi, nuotioita päällä.
lamppuja, siellä oli sellaisia valokujia, niin ihan mieletön fiilis ajaa siellä. Mut se oli mun koossani vuonna 2021. Katsotaan, miten se tulee sitten seuraavalla kerralla menee. Kiitos, jos jaksoit katsoa tänne asti ja muista tykätä videosta, jos tykkäsit, ja tilata kanava, jos sua kiinnostaa tällaiset videot. Me nähdään seuraavan videon parissa. Siihen asti, moro!